Tänään on 25. kesäkuuta, joka tarkoittaa sitä, että mä tuun tänään muuttamaan. What? Kyllä, mä tuun siis muuttaa nytten torstaina ja tuun asumaan asunnossa, jossa mä en ole koskaan aikaisemmin ollut, josta mä en tiedä oikeastaan mitään vielä ensi viikon maanantaihin asti. Ja syy tälle muutolle on se, että mä oon saanut kunnian jatkaa tätä yhteistyötä Vantaan kaupungin kanssa. Ja tää video on siis toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Vantaan kaupungin kanssa sekä YIT:n kanssa. Nimittäin tää asunto, johon mä tuun muuttaa, on just valmistunut YIT:n kohde Aviapoliksessa, joka on alue, jossa mä en oo ihan hirveästi ollut. Se on mulle niin tuttua, mutta mä oon ollut siinä lähialueella, koska tää sijaitsee ihan Jumbon vieressä ja niin edelleen. Ja mä tuun julkaisee 2 YouTube-videota tän 5 päivän ajalta. Eka video on muuttovideo, jonka mä nyt kuvaan tänään teille. Mä siis tosiaan en oo aloittanut pakkaamista tai mitään, niin te saatte olla mun kanssa mukana, kun mä pakkaan. Muutan sinne, näytän sitä kämppää ja niin edelleen. Ja sit mä tuun kuvaa vielä My Weekin siltä ajalta, kun mä asun siellä, kun mä tuun tekee kaikkia kivoja aktiviteetteja, joita mulle on järjestetty. Mä kerron niistä sitten vähän enemmän myöhemmin, mutta nyt ihan ensimmäisenä aloitetaan pakkaaminen, jotta mä pääsen muuttaa vielä tämän päivän aikana. Mä ajattelin mennä ihan niin kuin matkalaukkulinjalla nyt, koska tälle ei tule valitettavasti hirveästi muuta käyttöä tämän kesän aikana. Ja nyt mulla tulee ehkä vähän enemmän semmonen lomafiilis, kun mä saan pakkaa tähän mun tavaroita. Niin mä aloitan nyt ihan basic yökkäreistä, oloasuista, treenivaatteista ja tämmöisistä. Ja sitten katsotaan, miten täyteen tää laukku menee nyt 5 päiväksi. Noin, sitten pakkaan vielä nopeasti kaiken elektroniikan tästä kasaan. Eli latureita, läppärin, kameroita, kaikkea mitä nyt saattaa tarvita. Ja koska mä tuun tekemään sielläkin ihan normaalisti ruokaa ja mä oon käynyt vähän aikaa sitten kaupassa, niin mä pakkaan vähän mun ruokatarvikkeitakin mukaan, niin ettei tarvii heti käydä sitten kaupassa, jos iskee nälkä. No niin, nyt mä luulen, että mä oon pakannut kaiken. Onneksi jos mä unohdan jotain, niin mä voin ajaa 10 minuutissa takaisin tänne kotiin sitä hakea tavaroita. Mutta nyt musta tuntuu, että olisi aika laittaa vaan aurinkolasit päähän ja sanoa arrivederci. No niin, nyt mä oon päässyt liikkeelle. Tää asunto sijaitsee tosiaan Perintötiellä Aviapoliksessa. Ja mä sen verran eilen fuskasin, että mä kävin tsekkaamassa autolla sen asuinalueen, niin että mä tänään varmasti sitten löydän perille, niin ettei mene aikaa säätämiseen. Joten mulla menee tästä ehkä noin 5 minuuttia, että mä oon perillä, niin sit me päästään vihdoinkin näkemään toi kämppä. Mä oon oikeesti niin innoissani, mutta samalla jännittynyt. Käänny vasemmalle tielle Perintötie, jonka jälkeen saavutaan määränpäähän. No niin, perillä ollaan ja tässä taustalla näkyy nyt tää asunto, johon mä tuun muuttamaan. Ja mä huomasin äsken, että tuossa taustalla näkyy myös Jumbo. Että on noin lähellä Jumbo ja tuolla näkyy flamingokin kyltti. Mä jätin auton nyt suoraan tähän eteen, koska mä roudaan ensin tavarat tuohon rappukäytävään. Mulla on tässä pussukasta avaimet, jolloin pääsen tänne sisälle, joten nyt aloitetaan tää muuttuminen. No niin, tää asunto on 3. kerroksessa, joten mä menen sinne hissillä. Onneksi täällä on hissi, koska kaikissa asunnoissa ei sitä ole. Oletteko te valmiita? Tadaa! Vau! Wow, vähänkö tää on iso? Oh, ihan sikakiva toi sohva, pöytä ja noi heinät ja täällä on kukkiakin. Okei, tää on ihan super kotosa. Ja ihan super ihanasti sisustettu. Okei, tiedätkö mitä? Mä teen teille kunnon asuntotourin, mutta mä roudan ensin noi tavarat sisälle, joten ihan pieni sekko, niin mä näytän tän paremmin teille. Yes, eli tästä kun tullaan sisälle, niin eteinen näyttää tältä näin. Tää on oikeasti ihan super iso, mä en tiedä jos tästä kamerasta näkyy niin selkeästi. Mutta tässä vasemmalla puolella on sitten suoraan keittiö. Tosi kiva, että tästä voi kävellä tälleen ympäri, niin tää avartaa tätä tosi paljon. Keittiössä näyttää tältä.
tosi paljon säilytystilaa ja täältä löytyy kaikki kodinkoneet, oh my god, astianpesukone, jääkaappipakastin, tosi hyvä. Sitten ennen kuin menen olkkariin, niin mä näytän teille täältä tän eteisen loppuun, eli tässä on tämmönen tosi tilava eteissäilytysratkaisu. Ja tossa on ihan superhieno tämmönen pöytä, minkä mä haluaisin itselleni tyyliin. Ja tässä on sitten ilmeisesti WC. Okei, tääkin on ihan super iso. Siis tosi kiva. Ja täällä on valmiiksi kaikki ihan tuoksukynttilöitä, saippua. Tässä on suihku. Sitten jatketaan tänne olkkariin. Eli olkkari näyttää tältä. Siis mä tykkään ihan sikana siitä, että tää on näin iso. Tää mahtuu sekä ruokapöytä että iso sohva ja herran jumala miten hieno matto. Apua. Ja sitten vähänkö söpö makuuhuone. Superkiva tämmönen tuoli, yöpöytä, sänky ja mikä ovi toi on? Onks tää sitä mitä mä luulen? Vaatehuone! Vitsi, miten kiva! Okei, tänne mä tuon ton mun matkalaukun mieluummin, niin se ei oo rumasti näkyvissä. Vitsi, täällä on paljon tilaakin. Ja sitten tosiaan vielä partsi, siis kattakaa. Vau, ja ihan sika iso pöytä! Okei, ihana! Ja tästä näkee nyt vähän paremmin tätä asuinaluetta tässä näin. Eli niin kuin näette, niin tässä on vähän tämmönen niinku suurkaupunkimeininki. Tuolla on niinku Jumbo näkyy suoraan. Sitten tässä on paljon jotain tämmösiä toimistorakennuksia. Ja sitten koko tää alue tässä. Ja tuolla seinän takana on YIT:n rakennustyömaata, jonne tulee siis paljon tälleen vähän samantyylisiä asuntoja. Sekä vuokralle että ostettavaksi. Eli täällä mä tosiaan tuun asustelemaan seuraavat 5 päivää ja mä haluaisin tänään myöhemmin mennä tutustua vähän paremmin tähän alueeseen, katsoa missä on lähin kauppa, mennä muutamaan kävelemään ja niin edelleen. Ja itse asiassa mun täytyy tsekkaa mitä kello on, koska mulle on tänään varattu, muistaakseni 5:00, tai sit se oli 6:00, skumppajooga. Mä en ole koskaan aikaisemmin kokeillut sitä, mutta mä tykkään kyllä joogasta ja skumpasta, joten kaikella järjellä tän pitäisi kyllä olla mun mieleen. Kello on nyt 16.12 ja mä tarkistin just, että mulla on 5:00 treffit tuolla Bakkaksen kartanolla. Siellä on tämmönen joku kartanokierros ja mä en tiedä kuuluuks mulla joku ruoka vai ei, koska mulle oltiin annettu briefi niinku Bakkaksen ravintolan semmonen hashtag-juttu. Mutta jos ei kuulu, niin mä syön nytten kuitenkin kotona jotain. Mä oon ostanut muureja ekaa kertaa tyyliin johonkin 5 vuoteen. Ja nyt mun tekee hirveästi mieli niitä, niin mä syön niitä. Ja sitten mä teen loppuun tässä vielä muutaman työjutun. Mä oon siis tässä nyt varmaan tunnin ollut koneella, mutta mä en oo kuvannut sitä teille. Ja sen jälkeen mä vaihan sitten mulle jotkut treenivaatteet sitä joogaa varten. Okei, perillä ollaan. Mä laitoin just auton tonne parkkiin. Ja siis mä taisin just, että mä en oo kyllä koskaan aikaisemmin ollut täällä. Enkä muutenkaan tiedostanut, että tää on näin lähellä. Siis myös mua ja niinku mun omaa kotia. Okei, kello on nyt 17.54 ja tää alkaa tosiaan tasan 6:00. Siis mä ajattelin, että tänne ei tulisi niin paljon ihmisiä, mut kuulemma tänne on tulossa 35 ja tää on nyt yli ihan täynnä. Niin innolla ootan ja nyt mä menen tohon mun omalle paikalle valmistautumaan. Olet majais toisiaan vasten. Haluttais pikkasen tuntemusta sinne lonkkanivelen tienoville. Jos tuntuu, että et saa mitään tuntemusta täältä, niin voit kävellä jalkateriä vähän kauemmaksi toisistaan. Tuosta noin suoraan. No niin, nyt on jooga ohi. Me tehtiin yin-joogaa, mä en osaa yhtään arvioida kauan, ehkä tunti.
Ja mä luulen niinku, että me juotais kumppaa samalla, kun me joogataan, koska mun mielestä mä oon myös nähnyt semmosia, että tehdään jotain liikkeitä skumppalasi kädessä ja sitten otetaan aina hörppy liikkeiden välissä. Mutta tässä olikin silleen, että tämän joogan jälkeen niin tuolta pystyi hakemaan itsellensä tommosen pienen skumppapullon. Tai mä otin alkoholitonta skumppaa, joka on by the way ihan sika hyvää. Tai siis maistu yhtään skumpalta, vaan enemmän jotain pommakilta. Niin enhän mä sitä tajunnut, jonka takia musta tuntuu nyt vähän awkwardilta istua täällä yksin. Niin mä varmaan juon loput tosta sitten kämpillä. Mun täytyy käydä ruokakaupassa vielä, koska mulla on nyt kuitenkin aika vähän mitään syötävää tuolla. Niin mä yritin just katsella. Mä luulen, että mä menen Lidliin, koska sieltä löytyy kaikki hyviä tommosia iltapalajuttuja. Mä olin salaman nopee, mä vaihoin jo pois noi treenivaatteet vähän kevyempiin, koska täällä on aika lämmin nytten. Kävin vessassa ja nytten mä ajattelin näyttää teille vielä, mitä mä ostin tuolta kaupasta. Siis mulla on ihan hirveä nälkä, koska mä en oo syönyt tänään mitään muuta kuin muroja. Ja mä en muista edes syöks mä aamulla mitään, koska mä en oo ehtinyt. Niin nyt mä haluan syödä vähän kaurasydänleipiä, croissanttia. Sitten mä ostin myös jätskiä ja keksiä, niin saa nähdä, voi olla, että mä syön tän kaiken nytten sekunnissa, mutta toivon, että mä saan säästettyä vähän huomiseksi. Oikeasti niin ihanaa. Aurinko meni just ton rakennuksen taakse, niin että tässä ei oo ihan niin tukalaa istua. Mä avasin äsken noi lasitkin, niin tässä tuulettuu tää ilma. Ja nyt mun suunnitelma on pistää aivot narikkaan, katsoa Sinkkuelämää. Erittäin random, mutta mä tästä tuli pari päivää sitten yhtäkkiä vaan muistin sen sarjan ja ajattelin, että no mä aloitan sen kattomisen, koska mä en ole nyt pitkään aikaan seurannut mitään sarjaa ja toi on semmonen, että noi jaksot ei ainakaan ihan heti lopu. Nyt vähän me time. Kello on tällä hetkellä 12:03. Mä voin sitä ihan sikana. Tää on ollut tosi kiva, tapahtumarikas, mut myös uuvuttava päivä sen takia, koska on tapahtunut niin paljon, on ollut niin paljon uutta. Ja sitten ennen kuin mä aloin kuvaa tätä videota, niin mulla oli myös tosi hektinen aamu. Niin nyt maistuu kyllä kunnon kauneusunet. Mulla on huomenna 10:00 varattu kahvilasta aamupala. Niin mä jatkan sitten huomenna tän My Week-videon kuvaamista, joten muistakaa seuraavana torstaina muistaakseni, kun te näette tän videon, tsekkaa sitten se, niin näette jatkoa tälle jutulle. Mut täytyy kyllä sanoa, että mulla on ollut tosi kotosa fiilis tässä asunnossa, että heti kun mä tulin tänne, musta tuntui siltä, että okei, täällä mä tuun asumaan, no problem, kaikille tavaroille löytyi paikka heti, ja mä en oo kertaakaan ajatellut, että olisi jotenkin outoa tai ahdistavaa tai tylsää olla täällä yksin nytten. Ja mitä mä nyt tätä aluetta on tälleen vähän ehtinyt nähdä tässä näin jo, niin vaikuttaa tosi kivalta. Mä nyt en tänään ehtinyt mennä kävelemään, kun mä vastin niin paljon, kun mä tulin tänne takaisin. Mutta tässä on monta päivää aikaa vielä tutustua sitten kävellen tähän alueeseen. Mutta tossa kun mä just autolla ajelin näihin eri paikkoihin, niin mä huomasin, että tämähän on niinku oikeasti ihan sen yhden tien vieressä, josta mä ajan tosi usein jumbo, mutta mä en oo ikin tajunnut, että tässä on tämmönen alue. Niin on tosi kiva alkaa niinku hahmottaa vähän paremmin, että missä tää oikeesti sijaitsee ja kuinka kaukainen jumbo on ja esim. Lentoasema ja kaikkea tällaista, jotka siis on ihan todella lähellä. Mut joo, mä sanon teille nytten hyvää yötä. Muistakaa myös Instasta seurata tätä kokeilua ja mä toivon, että me nähdään taas mun seuraavan videon parissa. Siihen asti, moikka!